Ja mennään sitten heti! Kati tiivistää, Aapo nostaa jo hei! Edis! Elkku tiivistää! Sisään ja ylemmäs. Jos Aapo nostaa. Lähe eteenpäin vaan. Jes. Tuu. Kavi. Tarjo. Rauhassa. Alta. Esi Aapo, esiin. Kokot esiin. Iske. Hyvä Jemppu! Jatka! Nouse! Jes ja go. Tee Leksa! Pitää tehdä se juoksu heti! Jatka. Kavi. Jessa. Puolio voi mitään. Sama. Loppuun asti, jos saadaan paine, niin sit pitää juosta. Valitaan pressi. Peite sitten. Tiivistä. Aku, alemmas kapeelle. Mene vaan. Aapoa kohti. Nyt on liike Runi. Hei. Kavi, pikku paine. Sun pitää puolittaa. Päästele. Jes, mene. Uudestaan. Me jau. Ja nyt esiin, hei. Tuu, Kavi esiin. Nyt on Runi sun paikka. Nyt. Hyvä Runi vielä. Tehdään kovempaa. Hyvä Leksa. Mennään! Hyvä! Kulma. Puolusta kulma, Kavi, boksiin. Elkku päällä, Kavi päällä. Vauhdilla maaleille. Liikkeestä sinne. Jokainen liikkeestä. Roy lähempää maaliin. Mennään. Pallo. Päällä. Nyt miten pääset tulos, Aapo? Oisko pohjalle vähän? Kavi esiin. Valta. Siellä on sun alue siinä. Edu kato sit tilanteen vaihto nopeesti, kumpaan suuntaan pitää lähteä. Lähelle. Jes, nyt Redu, go! Kea! Hyvä Kavi! Hyvä idea. Heti kiinni! Hyökkäjät on mukana! Yksi tulee yksiä! Väärä puoli. Jemppu, pysähdy! Ei tarvitse mennä lukki, siellä on jo. Edis. Leksa on siellä taas. Mitä puhut siinä? Ei nyt ole liikaa jääty siellä pelaajia. Seuraa Lukas. Hyvä Rudi! Nyt ottaa uudelleen kiinni! Kapi. Puhukaa pelaajia siellä pienessä tilassa. Teidän pitää jakaa ne pelaajat. Ja liike. Mene jo. Mene Jemppu! Oot ohi! Hyvä! Silkku. Elkku! Kova! Ja nyt rauha Leksa, rauha! Irtoa. Kavi esiin, nyt tärkeä. Meillä tiputtaa. Jes, hyvä idea. Pallolle. Edis, katso ylös ensin! Kavi. Kavi, ota keskustaa. Mennään Leksa! Valmiita lähtemään! Pyydä. Rauhaa. Jes. Ja nyt tänne. 2-1. Tuo. Selkä. Mene. Jes. Hieno oli. Aapo, hei. Elkku, lähemmäs Aapoa. Lähemmäs Aapoa nyt. Liike hei. Anna päästä. Leksaa. Hyvä! Lähemmään! Ollaan liian kaukan tossa.
meidän. Reagoi. Rudi, ei voi jäädä seisomaan katsomaan mitä tapahtuu. Sun pitää tehdä se liike ennen. Yes. Ja Olla liikessä! Olla liikessä! pois ahtaista. Selkeästi taakse vaan. Kunnolla! Oh, hei! Hei! Ihan selkeä, hei! Hei, Mene vaan. Kommunikoi, hei! Katso missä ovat pelaajat. Ja pelaajat. Vesi! Vesi! Ei suoraan veskalusta. Api. Se pitää pystyä puhua Rudille, että se tulee ylemmäs. Eiks vaan liian myöhään, kun nyt on lähtee. Anto liikkeelle. Oikein. Nyt tänne taakse. Pikkasen sama Akku nosta jo! Mene! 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 Hyvä, Elkku nostaa! Aapo nostaa! Matti jää! Edu jää! Edu! Jää! Lukas. Vaiha ehdokkaasti. Jää! Ota se nyt! Matti myös! On TP liikkeessä kanssa. Koko ajan valmiina. Jatka! Kakkonen! Ja liike. Bravo. Ole Aleksa. Paine! Edelleen paine! Edelleen paine! Hyvä aloite. Seuraa juoksuun! Mene vaan. Hyvä meni. Alle! Alle! Roy alle! Jatketaan. Vaikea. Atti Redu boksi! Miten Edis mene eteenpäin pelattavaksi siihen? Kapi, puhu se. Otat keskusteltiin. Aloitteita, liikkeitä hei. Ketään pelaajia tää boksissa. Kaikki on mennyt valmiiksi laitaan. Vähän niin maltetaan. Ei tarvii mennä valmiiksi. Rudi, tiedä tämän. Yes, ja pyydä. Kavi! Ei sokkona. Yes, jatka. Nyt toiseen, mennään jo. Hyvä Rudi, ja nyt Mennään, mennään! Redu! Nyt löytyy! Mene! Kavi irtoa! Julke, pitää tehdä täysin se juoksu! Matti! Laiteks tää tossa just? Matti jää! Toi Redu tilanne. Redu jää! Mutta vaimpu. Maalille vaan. Tässä tähän näin. Mene Leksa! Käänny! Meidän Käänny! Me, paine! Jatkaa! Eteenpäin! Aapupallolle! Anna tukea! Nopeammin tuki tossa! Aku boksi, Elkku boksi! Elkku boksi! Peruuta Elkku! Peruuta Elkku! Kavi päällä! Aku taka-alue! Taas rakenna! Esi vaan! Kavi, esi vaan! Rohkeasti vaan! Redukin liiku vähän isomman säteen. Sä voit mennä vähän keskellä. Edis! Jos ei tunnu, että se avautuu, niin turhaa täällä kävellä.
Aapuka! Käänny! Aapo nyt keskellä, meillä on ylivoima keskellä. Pyydä vaan. Jes, ja Redu, go! Mene! Rauha. Rauhas vaan. Meidän pitää olla enemmän hereillä. Ei voida Matti, vaan anna katsoa. sataa. Meidän pitää puolustus auttaa myöskin keskikenttä. Mitä ne tekee? Paine. Hei, Aapo kakkospallo. Elkku tuu tänne Edis, päin. pudota Aapo Edis kakkospallo. sinne. Eero, toinen puoli Eero. Nyt voita palloa. Kavi. Pallon lep. Eseppu! Voi Jaapo! Taas, tule jo. Roi, alemmas. Älä jää turhaa kattoo siitä. Redu, keskusta enemmän. Edelleen keskusta. Jatkaa. Mukaan. Rauha. Mennä! Pallo! Kavi, pitää voittaa. Hyvä Gabi! Eero, rauhoitu. Lukea! Leksa, kato tilaa, kato pelaaja, kato sitä tilaa! Jes, Kavi. Hei, joku rauha. pitää päästä lähemmäs. Jes, ja maaliin kohti. Tukea. Leksa täysin! Huijaa. Hyvä! Nyt päästään! Murtaudu. Kohti. Jes, hyvä. Pallolle! Mene! Jatkaa! Hyvä oli. Jatkaa! Yes, David! Tällaisia. Murtavaa. Redu! Aku! Jatkaa nyt! Aku! Mene! Natin kanssa! Hei! Aku! Natanin kanssa! Tonne noin! Kakkonen! Eero, vielä vaan. Edis, Lukas, vaihdatte paikkoja. Joku riippareilla! Maalille taas! Paine! Mennään! Nyt alas! Kulminen 2! Vielä voi täyttää! Maali Redu! Puolella vaan. Nyt rakenna taas! Ota happea ja nyt rakenna uudestaan! Esi! Aapo! Älä mene karkuun! Mene oikein vaan! Päällä! Siihen! Kaattaa kakkosen! Mene Edis, mene loppuun. Mene täysin! Vaikea pallo, vaikea tilanne! Eero keskemmälle. Nyt rauha! Edis, pitää tulla iskemään. Hyvä, nyt rauha! Redu uusi esiva! Jes, ja nyt Varoin! Jes, hieno pallo! Mahtuu! Yes! Hyvä oli, jatkaa! Nouse! Eero, nouse! Paine edelleen! Jatkaa! Kavi, sulle tulee! Maalille vaan! Nyt peliä. Kavi, yritä päästä näihin! Hyvä oli, pojat! Nyt Akku ja Redu, keskusta! Eero, Rudi. Alemmas Nyt te vaan. tiputte liian alas. Puolustajat, teidän pitää ottaa vastuu yhdestä pelaajasta lisää. Kavi, loppuun asti! Hyvä Aapo. Hei, nyt meidän
Teidän pitää liikkua poikittain. Teidän pitää auttaa noita laitureita, puhua niille, että ne pystyy nousemaan. Muuten me ollaan ihan levällään koko ajan. Hyökkää! Nyt! Pari askelet taaksepäin, keski kiinni! Tiputa, pikkasen. Eikö sä pysy siinä keskellä? Elkku lähellä, siellä on ihan leveellä. Rauhassa. Nyt Redu pitäis päästä. Nyt on murtautumisva. Jees, hieno oli. Jatka. Elkku, sun on. Emppu! Tuu Redu! Vauhdilla. Pelattava. Ja Redu, go! Ja mene, jatka. Hieno pallo! Varo! Malta Emppu! Matti kiinni! Emppu Malta! Nati boksi! Hieno pallo, jatka Gavi! Jees! Hyvä oli jo, hei! Jatkaa pojat, hyvä oli! Te kenttä pitkästi. Hei, Eero, Rudi, tulkaa sisäänpäin. Vaikka jos oot pelattava, niin pelaa sinne. Hyvä Aku! Hyvä oli Aaron. Paine hei. Eero keskemmälle. Tuu, Gavi! Jatka paine! Vaikea on! Yes! Gavi, tuu vai. Painetaan. Tuleeko sä Willille? Rudi. Peitottaa. Eero tulee sisäänpäin, siitä helpompi lähteä. Ja liikkeitä. Ja sit ulosliike. Sit leveys. Aaron. Nostaa. Mieti kun mä suljen. Ja mukavaa! Mene! Loppu asti! Tappa täydet! Pyydä Emppu. Tappa uskon noin, että sä saat sen pallon! Ja liikkeitä, aloitteita. Ja uudestaan vaan. Makaa. Eli mene Aaron. Hyvä Edis. Tappa näihin. Jatka. Tappa kropalla. Ja nyt mukaan. Esiin vaan. Kohti Edis, ei käänny. Jes, ja nyt niin. Irtaannu. Tappa, irtaannu. Mitä pallolle ja sen jälkeen taas pelattavaksi. Koko ajan. Maali kohti Samppa, spurttaa! Ja siitä, tee! Jappaa!
Elkku mee. Aapo jättämään. Ruvetaan tekemään. Päällä! Pallojen puolena eikä. Uudelleen Aron! Uudelleen! Yes! Yes, Eero, vielä! Yes, Eero! Hyvä pallo! Uutta vaan. Päällä sappaa! Älkää päästäkö neskaan! Alle, Redu juoksee! Toinen pallo, toinen alle! Hei! Aku! Redu! Eppu maltti. Puhu siitä, puhukaa ne pelaajat siitä, niin tiedä, että sinne tulee. Kun ero sisäänpäin, turhaa sieltä siellä niinku... Siitä ehtii. Rui on keskellä. Maltti kärjet, maltti. Sappa Maltti. esiin, sappa samalle puolelle. Enis liiku mukana siinä. Ja nyt nopea liike. Meidän on Elkku. Samppa samalle puolelle nyt, sinne niin. Jalka nousi. Jatka! Evaron. Ja Emppu. Esi taas Saapo. Esi. Valmiina. Paloja. Nyt Sappa, kato Kiinni nyt sen väliin. puolesta, lökkäät. Kato väliin. Uudestaan. Ja malta. Rauha, Beni! Tuu vaan, hei! Tappaa! Mene Aron, mene Aron! Sä haluat nyt pallon, tule! Tappa, go! Käänny! Tati, käänny! Roi, keskemmällä, alemmas, keskemmälle, alemmas! Elkku, älä poistu sieltä! Yes, jatka! Toinen pystyy, toinen levetä. Hei. Elkku Kärjet boksi, paikkapaikkoja. box. Elkku, älä tuu sieltä pois nyt! Älä tuu tänne syliin. Älä tuu syliin, anna muille peliä. Ja palloa, tappa, röyhkeempi. Taas sama juttu, älä tule syliin. Me syödään oma pelitila sillä, hei. Liike pois, ja sitten liike vastaan. Nyt Eppu pois. Hyvä meidän osaa. Hei, älkää. Nyt en päästä! Pallo pois täältä! Luon, se takatyyppi tekee sen maalin! Luon! Tähän! Se on se, joka tekee sen maalin! Mukas. Se tekee sen maalin, se tekee. Nyt pitää tulla muitakin liikkeitä sieltä, hei. Nyt pääse ulos sieltä. Saa pressiin. Mene. Puoli äijät, hei! Nyt on kävely taas. Ja taas liike. Vastaa nyt sitä. Uudet liikkeet, hei. Ei sulla päätakaan, no. Sitten se heittää sotaa. Pois täältä! Hyvä kiinni. Luon, nosta sinne. Tarvitsee monta pelaajaa samaa alueen. Jatka.
Aro, lähellä! Lähemmäksi aikaisemmin! Vastaa! Mennä kropallaan, Sappa. Kropallaan. Mene jo! Jatkaa! Yes, boss. Voi pidä takana! Anna tukea! Maalille, Sappa, maalille! Sieltä tulee Samppa. Tarvit 200%. Aloitteita hei, kelle voi heittää? Kappa ylempää, Roi alempaa, Roi nyt se keskusta tyhjenee, jos sä lähet pois. Mene, linja taakse. Auta liikkeellä. Hyvä duuni Luka, jatkaa. Vielä. Tue! Elkku kapeempi. Nosta vähän se siihen apuun. Täytä tila. Mennään. Huoli! Jatkaa! Edis, Maltti, sä haluat jakaa sit palloa. Se on hyvä siinä, pyydä se. Pyydä. Liike! Myös vastaan pitää tulla, hei. Hyökkää, ei Luka! Pystyy! Pidä. Mene! Luka, sun pitää mennä heti tonne, saavuttaa maaliin. Tuon alemmas. Meni! Ja käänny. Tiputa siinä, tiputa. Keski kiinni! Eero. Pyydä. Pitää juosta näin, haluu sitä palloa. Jos sä oot paikalla, sä et tuu saamaan yhtään palloa. Edistä vastustaa. Eero vähän sisään. Oliver Sunon! Tuo maali kohti. Hyvä Eero. Jatka Jeesaa. Kopsi. Matti keskelle. Matti reipaampi. Se Sappa kohti Aaron. Hyvä Aaron. Alemmas. Taas vähän sisempää lähtee sieltä, niin vähän tiputat alemmaan. Ei tarvi olla niin ylhäällä siinä. Pelattavana hyvä kossu. Vaan alemmas vaan. Mene mukaan. No nyt luonne. Edis, pikkumaltti. Eiks niin? Jos tulee elämä, niin... Kapi, jos vedetään pitkä, niin silloin lähdet nopeammin nostamaan. Anna paine vaan. Hyvä Edis. Liike. Maali kohti.
Nopeivista liikeet, hei! Vaan alle vaan, reilummin äskelleen syliin. Valmiina, saman tien, voidaanko pelata? Tarviiko mennä pitkällä? Uudet liikkeet sitten. Sulje, ei pelaa takas. Ei pelaa takas, tule! Aloite, pyydä! Tuon alle! Eli oltiin alussa. Duuni, jatka, hei! On aikaa vielä paljon! Rauha! Tippukaa keski kiinni! Mene vaan! Nyt, seis! Maltti! Laitaan sun. Päällä, mene! Jatkaa! Mene Kosunen, mene! Vaikea! Hyvä! Sitten takaisin keski kiinni! Tipu alas Kosunen! Tipu! Liiku poikittain, Aaro, liiku poikittain mukana, Malta, hei, Leksa, malta. Näin. Go, mene! Jatkaa! Liike! Hyvä Rudi. Yes, Luan! Vahva! Johtaa pelissä aina. Alta. No ihan hyvin. Toinen pallolle. Noin. Ja liike. Malta. Vähän. Pallo asti! Nyt tiputat! Tipu Leksa! Kosunen, tipu! Suojaa! Pallolle! Jatkaa! Puolustaa! Mennään Kosunen, mennään! Se on vaikea! Leksa nyt vaan läpi! Hyvä! Näytä! Aro! Heastele! Rudi, tänne päin. Se on siellä, se saa olla. Täältä kenttä. Ja nyt Rudi mukaan. Mene Leksa! Vaikea tilanne! Uudestaan Rudi. Mene Sappa! Juoksee! Jatka Apu! Yes! Hyvä Oliver! Edis, ylös vaan. Rudi, uskalla. Meillä on vielä täällä ylivoima täällä alhaalla, niin uskalla lähteä hyökkäyksiin mukaan. Sun pitää uskaltaa ne. Kyllä se seuraa sinua. Jos ei seuraa, niin sä oot yksin läpi. Mene Luan, mene! Älä jää välitilaa! Liike vastaan joku. This one! Hyvä oli Roy! Hyvä Luan! Luan, sivuta vaan enemmän! Hei! Luan se laitaa käytännössä! Mene Luan!
nytten. Tippuko ja keski kiinni. Anna mitten avata. Ei sun tarvitse lähteä vielä. Niillä on ylivoimaa silloin. Sun ei tarvitse lähteä. Kosunen, kato niitä pelaajia sitä tilaa. Lamppa ylemmäs.